Täällä me vähän lapiosotaa. Joo, meillä on lapio. Mä sain äsken sieltä naiselta, joka tuli vastaan, niin tapoin sen ja otin lapion kätteen. Kuka haluu tapiosta kätteen? Sinä varmaan haluat. Oi perkule. Pum, oho, kun lenti pitkälle. Tuu vieläkään tullut poliiseja perään. Oi. Sinäkin haluat lapiota päähän. Jep, niinhän se haluaakin. Oi pehme. Rupeeks sä urppaa? Häh? Ei oo mun vika. Syösit nyt vielä käsilläs. Kannattiko? Mene sinä siitä. Noniin. Vetää se tosta. Haluatko säkin lapiosta? No voi perkule. No jaa, siellä on poliisi. Se varmaan haluaa lapiosta. Oho, ei ollut mun vika. Bye bye. Oho.